What's up kaikki? Täällä on Loco Pet Shops pitkästä aikaa. Mä en nyt ala selittelee erikseen, että miksi mä en oo tehnyt videoita, mut mä voin tehdä sit jonkun edellisen videon. Ja sori, mun kynnet näyttää kauhealta. Mut niinku varmaan ymmärrätte, mä en jaksa tehdä niillä mitään. Mut mennään oikeasti asiaan, eli nyt tuli Rainbow Bedin Minecraft-petsi. Ja mä oon tosi innoissani, koska mä tiedän mikä sieltä tulee. Mä oon ottanut niin paljon. Ja toi petsi on maailman ihani ja kaikkea. Ja mä oon tosi iloinen, että tää tuli näin nopeasti alle 2 päivässä. 3 päivässä. Ja siis mä oon niin iloinen, että oh my god. Mut joo, mennään katsomaan minkälainen sitä petti on. eli se on aika iso. Siinä lukee, että tarkennaa sen. Eli avaa ja teethän vidin. Sori käsiala. Sun käsiala on tosi ihana ja mä saan tosta tosi selvää. Eli älä vähittele sun käsialaa. Ja oot paras. Säkin oot paras. Ja sit rakkaudella tai sydämellä Rainbow Pet. Ja joo, täällä toisella puolella on tosiaan ne molempien osoitteet. Eli mä en nyt niitä viitti alkaa tässä näyttelen, koska mä en yleensä kyllä näytä kenenkään osoitteita, että voitte käydä vierailulla. No joo, mut kuitenkin avataan. Ja mä en oo vielä avannut tätä, joten Mulla on tosiaan tällainen hieno avausväline. Sillä mä nyt lähden avaamaan. Mä oon ihan paras avaajana vielä. Mä täytyy nyt apuväline, koska mä en halua todella laittaa menee rikki pahemmin. No niin. oh, there is a big fat dog. Okei, mitä? Siis tää on niin ihania petsiä. Tai no petsi. Ja kaikkia siistiä. Joten mennään oikeesti katsomaan mitä täällä on. Te varmaan haluatte tietää kaikkea. Tää on tällainen upea 2 palleroa ja kirje. Mä todella tein voin leikata ton pois, koska mä täytyy vain mun oman osoitteen. Mut mä oikeasti tarkoitin, että siellä on tosi ihania juttuja. Eli let's go open! Yeah! Siksi luetaan kirje. No toivottavasti näette tästä jotain. Eli moi Loco Pet Shops. Vaihdetaan toistakin. Joo, vaihdetaan. Oot paras. Kiitti sun petseistä ja extroista. Ne oli parhaita ikinä. Kiitos. Tosiaan sä pidit niistä. Sori huonot extrat. Voitko tehdä videon? Moikka, rakkaudella. Tai sinä Rainbow Pet. Ja joo, mä teen videon. Ja ei sun extrat ole huonoja. Ihan hyviä ne on. Ihan varmasti. Ja mulle ei ole niin tärkeitä noi extrat, joten ei tarvitse niistä huolta. Huonosti tarkentaa oikeasti. Ne on niin. Minä katson ne extrat, kuinka huonoja ne on. No ei vaan. Mä toivon, että se on täällä extrat, koska mä haluan minä olla sitä tosi tuntuu, mitä on extra. Joten en oikeasti huonoa tiedä niitäkin, joten ei tarvitse yhtään sanoa, että ne ois huonoa, koska mä tiedän, että ne joo. Oh my god, kiitos tosi paljon. Sä oot tällainen. Joo, on tosiaan näitä paljon, mut kiitos. Mulla on niinku sellainen iso pussi liian, mut kiitti. Mä sain tällaisen kameran. Mut vaan eri värisenä, kiitos tosi paljon. Sitten täällä on tällainen. Kiitos. Hieno. Sitten tällainen. Mulla on tosiaan tällainenkin, mutta se ei haittaa. Noin tosi kivoja. Tässä on näitä paperia. Oh my god. Ja sitten täällä on tällainen ihmeen juomajuttu. Tai tollanen. Sitten täällä on tällainen nalle. Oh my god. Kiitos tosi paljon tästäkin. Ja sitten täällä on tällainen. Termospullo tai tällainen. Kiitos. Ja sitten täällä on tällainen. Mitä tää on? Tää on teille. Tervetuloa. Ilmeisesti. Ja sitten varmaan viimeisenä on tällainen. Tää on suklaapala. Ja sun extrat ei todellakaan ollut huonoja. Musta tuntuu, että mun oli huonommat, koska näillä on tosi paljon käyttöä. Näillä kaikilla. Mä oon tosi oikeasti kiitos tosi paljon. Oot tosi kiva. Kiltti ja kaikkea. Nyt se pet. I'm here! My babies! Get out the way! Now, please! Get out the way! Nyt. Mikä se oli? What is it? Joo, mä lopetan englannin säätämisen, se on ihan kauhean tiedän. Joo, eli tää on nyt mun tuleva best friend. Opetasko yksi? Lopeta jo. No niin. Eli yksi teippi. Se on just sattu. Mä haluan, että sut hävitää. Oh my god. Lähettekö te? Se on mun bestis. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tää on niin ihana. Halleluja. Mä tarvitsen listää mitään. Mä osaan jo itäkin. Who are you? Okei. Moi, mä oon Loco Pet Shopsin uusi petsi. Okei. Mä oon oikeesti tosi onnellinen, että pääsin uuteen kotiin. Vaikka oli mun vanha vittu tosi kiva. Mut on tällä kiva katsoa uusia maisenia kaveria. Tosi paljon näistä petsistä ja tästä petsistä. Ja näitä pidit mun petseistä. Yllätyspetsistä ja kolliasta. Se kollia ei oo feikki, vaikka sä luulet, mutta mä tiedän, että se ei oo feikki. Ja joo, kiitti tosi paljon tästä näytöstä. On maailman ihaninaisesti. Kiitos. Ootte tosi parasta kaikkea. Okei, muistakaa tilata ja kommentoida ja tykätä videosta, jos piditte. Jos mä oon idiootti, niin tykätkää tehkää vaikka kivaa. Joo, nähdään. Ja jos teillä oli yhtään ikävä, kommentoikaa se down below ja tehkää tätä. Ja kommentoikaa myös, jos te haluatte, että mä oon englannin säätöksiä, koska mä oon musta tosi
ärsyttää, että jos joku luulee, että mä oon ärsytä, tai jotain... Okei. Tytäis kuolleiten. Heippa!